like a worker. That's for the very first time. Like a worker, when my heart beats next to my smile. You're a candy camera. Tervetuloa Johanna, ja hienoa kun pääsit paikalle. Huhupuheiden mukaan monilla naisilla on hieman tämän suuntaiset fiilikset, kun ne kohtaavat rumpali Tonin. Seuraavana aamuna on Like a Virgin. Jatka valitsemallasi tiellä. Tervetuloa Johanna todellakin, ja hienoa kun pääsit paikalle. Sinut valittiin heinäkuussa tango kuningattareksi, ja viime vuonna olit jo... Mä ymmärrän, että olette uusi orkesteri ja silleen, että nämä ihan kaikki peruspalikat ei ole astunut, mutta tämä henkilö, joka istuu tässä, niin häntä TV-piireissä kutsutaan vieraaksi. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin kun hän sanoo jotain, niin olisi kiva, jos niin kuin ainakin osa porukasta kuuntelisi. Mutta sitä vaan olin kysymässä, että kun viime vuonna olit jo prinsessa, niin miten tämä vuosi on nyt eronnut sitten tavallaan edellisestä, että onko tullut ihan siis luksuskohtelu, että backstageilla on sämpylöissä kinkkua ja... No juustoa ja tomaattia ja kurkkuakin välillä, että oho, ihan sillä lailla. Se on kyllä hienoa. Ei se nyt oikeastaan konkreettisesti tapahtunut. Hirveän. No keikkoja on jonkun verran enemmän ja ihmisiä on enemmän ja semmoisia erilaisia työtilaisuuksia tulee. Aivan. No se on hienoa, koska tätä ennen olet nimittäin jo kisannut monessa eri kilpailussa. Olet ollut muun muassa Iskelmän SM-kisoissa ja tähtijahtikilpailussa. Enemmän siis olet kilpailut kuin moni urheilija. Mulla on kilpaurheilijatausta, että ehkä se johtuu siitä. Aivan. Olinkin tulossa siihen, että onko sinulla jotenkin siis poikkeuksellisen voimakas kilpailu vietti johtuen ehkä tästä, että hirveä tarve aina päästä nöyryyttää muita. Ei, kyllä mä käyn sillä ihan itseäni nöyryyttämässä. Että. Aivan. Tästä johtuu myös Lennikallen urheilijatausta. Sählyjoukkueessa, jossa hän kantaa vettä muille pelaajille. Tuolla ne muut istuu yleensä. Mutta minkälaisia palkintoja näissä kisoissa on, koska me emme sitä tiedä. Lennikalle jäi nimittäin Tenava-tähdessä kuudenneksi aikoinaan kaksi vuotta sitten. Kiitti, minkälaisia palkintoja näissä saa siis, että tuleeko siellä jotain tällaisia formulakisoista tuttuja vaaseja? No harvemmin. Kyllä nyt tuosta siis käteistä. Tango kuningattaruudesta sai semmoisen pystin ja vähän rahaa. Kyllä se nyt oikeastaan sitten työmäärässä ehkä näkyy. Pitäisikö näihin laulukisoihin saada siis sama järjestelmä kuin esimerkiksi siis golfissa, että paremmuutta mitataan vaan rahassa, että kukaan sinäkin vuonna tienannut eniten? Niin. No olisi sekin tietenkin ihan kiva. Kyllä tässä nyt menneekin sitä rahaa, vaikka sitä vähän tulleekin. Mutta täytyy kysyä vielä toisesta rahastajasta. Mitä mä teen itselleni ja muille? Olet ollut siis mukana vuosia Danny Showssa. Osaatko sinä siis kertoa ihan siis alan ammattilaisena, että mistä tämä sanonta tai hänen lempinimensä Iso D tulee? Että? Ihan tarkasti mä sitä tiedä, mutta mä ajattelin näin, että se on kuitenkin... Danny on yksi Suomen tämmöisistä suurimmista artisteista ollut kautta aikojen suuri showmies. Varmaan sieltä. Niin, että se tulisi siitä, kun se on tavallaan niin kuin Danny. Niin sit se olisi D, joo. Eikö se vaan piti kysyä, että kun tää on ristiriidassa sen kanssa, että kun hänellä on se linna siellä Kuusisaaressa, niin ovenkaavat muodostavat kuitenkin siis nimikirjaimet IL. Niin minkä takia hänellä on sitten I? Siis, se on Iltalehden tavoite. Niin Iltalehden sponssaamat ovenkaavat. Aivan. Olipa minä taas hölmö. Mutta se pitää vielä muuten isosta D:stä kysyä, että kun olet vuosia ollut taustalaulajana, niin miltä Danny näyttää takapäin? Sitä ei kuule ihan pikkupojille kerrotakaan. jos kaikki pikkupojat, joka on siis Dannyn tarkemmin määritelty kohderyhmä, sulkevat korvansa, niin miltä Danny näyttää esimerkiksi Tuuliviirin kertosäkeessä, kun hän valmistautuu loikkaamaan kuin vuorikauris nahkahousuissa, niin miltä se näyttää takapäin? Mä muistan, että jos on semmoinen balettitanssien tausta, niin sä voisit pyrkiä siihen taustatanssijaksi, niin näkisit ihan itse. Mä en tiedä. Uskallanko mä esiintyä trikoissa lavalla miehen kanssa, joka on pukeutunut nahkaan? Se ei kuulosta ainakaan kovin lupaavalta. Luulen, että tämä puhuttelisi vain hyvin pientä yleisöä, tämä esiintyminen. Keikka olisi korkeintaan Storyvillessä. Mutta täytyy vielä kysyä, että nyt kun siis tango kuninkaana hallitsee vasta 17-vuotias Mikko Kilkkinen, niin miten te saatte ajan kulumaan esimerkiksi keikkojen jälkeen, että
ette ravintoloihin pääse, niin pelaatte haukkaa vaan hippoa sitten kilkkisen kanssa. Joo, vähän Trivial Pursuit ja Kimble 2000. Ja. Aivan. Se on semmoinen peli, mikä ei lopu koskaan. Olet sinäkin päässyt tutustumaan sitten teletappeihin. Joo, kyllä. Tiivitavi hipsula ala ja pai. Te oletko yhtään yrittänyt opettaa hänelle tavallaan tästä keikkaelämä, siis karuja faktoja, niin huumeita? Mä luulen, että varmasti tämä taistelunka ja lumipallo ehkä osaa sen homman paremmin. Että. Aha. Mitä haluat kunhan kertoa? Poika pysyy tuosta viinasta irti, niin kaikki menee varmasti ihan loistavasti. Aivan. Luulen, että niillä autoilla ei edes pääse hirveän kovaa ylinopeutta, mitä Mikko keräilee. Että niin. Sinänsäkin asia on turvallisessa hoidossa. Joo. Kiitoksia hyvin paljon tästä vierailusta. Johanna Pakonen.